erikoissarjan viimeinen jakso, se on nyt pikkuhiljaa onnellisen päätöksen. Me tuossa käytiin vielä poliisiasemaa tekemässä rikosilmoitukset, sitten pitää vielä vaan vakuutusyhtiö heittää siitä todistukset. Ja nyt meillä on tosiaan uudet fillarit. Mitä meidän tänään piti saada aikaiseksi oli tarakoiden korjaaminen. Ja niin kuin tässä näkyy, meillähän on nyt hyvinkin ehjät tarakat. Elikkä periaatteessa me ollaan onnistuttu tämän päivän tavoitteessa. Ainut mitä me ei ole saatu tehtyä, mitä meidän piti tehdä, on pyykinpesu. Että se meitä jää sitten ottamaan joko Kaunasiin tai ehkä Varsovaan tai katsotaan minne asti se menee. Kukas meitä nyt haistaa? Mutta sitten tässä on vielä yksi juttu, mikä tuosta kertomuksesta Tommi voi kertoa. Mä koitin tässä nyt, kun mulla oli samanlainen lukko ennen, tämmönen yhdistelmänumerolukko, niin mä otin tietenkin tutun ja turvallisen samanlaisen ja tässä koitin asettaa siihen tunnuslukua ja muistelin tietenkin vanhasta, että mitenkä se menee ja eihän insinööriohjeita lue, niin nyt siinä on sitten lukko, jossa on vähän koettelemista, mikä se voisi noista 10 000 vaihtoehdosta olla. Tämmöistä. No, mutta siinä on hyvä ilta tekemistä sitten loppureissuun. Kyllä meillä vielä jonkun verran jäljellä ja nyt on taas pyörät, millä jatkaa matkaa. Se on pääasia. Ja erikoissarja loppuu tähän. Palataan taas perinteiseen päivärytmiin. Kerrotaan siitä, mitä päivän aikana on tapahtunut. Kiitos ja kuitti.